pakkaamme välittömästi. Lifting up your hands unto the Lord. Kohottaen kätemme kohti Herraa. Everywhere here. Kaikkialla täällä. Let us pray. Rukoilkaamme. I am praying in the name of Jesus. Minä rukoilen Jeesuksen nimessä. Mighty Father, Väkevä Isä, the God of Israel, Israelin Jumala, the creator of heaven, taivaan mighty Father, ja maan luoja, väkevä Isä. heaven is your throne, Taivas on sinun valtaistuimesi, and the earth your footstool. ja maa sinun jalka on asti lautasi. Lord, see we are gathered here today Herra, näin me olemme tänne kokoontuneet tänään. to celebrate the blood of Jesus. Juhlimaan Jeesuksen verta. In Helsinki, Helsingissä, in Finland, Suomessa, and to decree ja julistamme, that you, who is the God of Israel, sinä, Israelin Jumala, you are also the God of Finland, sinä olet myös Suomen Jumala. and that there is no other God in this land Eikä tässä maassa ole toista Jumalaa, except Jesus, vain Jeesus, Jesus of Nazareth, Nazaretin Jeesus, the God of Finland. Suomen Jumala. That tonight Tänä iltana you will visit us again vierailet luonamme jälleen and deliver your people ja vapautat ihmisesi, for the bless this nation siunataksesi tätä kansakuntaa and Estonia ja Viroa and many other nations. ja muita monia maita. Release your glory to Europe now, Vapauta kirkkautesi Eurooppaan nyt, because they are ready. koska he ovat valmiita. Mighty Father, Väkevä Isä, I ask you now pyydän sinulta nyt, to open their spiritual ears avaat heidän hengelliset korvansa, that they may get to hear these words että he kuulevat nämä sanat and prepare ja valmistautuvat for the glorious coming of the Messiah. Messiaan kirkastettuun tulemukseen. Bless everybody that is here. Siunaa joka ikinen, joka on täällä. Those who are not yet healed, Ja ne, jotka eivät vielä ole parantuneet, as I minister to them here, kun täältä palvelen heitä, touch them, kosketa heitä, deliver them, vapauta heidät and bless them. ja siunaa heitä. In the mighty name of Jesus. Jeesuksen väkevässä nimessä. Amen. Amen. Hallelujah. Halleluja. Clap to the Lord somebody. Taputtakaa Herralle nyt joku. Thank you. Kiitos. Thank you very much. Kiitos todella paljon. Can you be seated for a moment Voitteko hetkeksi istuutua? before we go into the healing service? Ennen kuin me jatkamme parantamiskokousta. Be seated in the mighty name of Jesus. Istukaa Jeesuksen väkevässä nimessä. Can you find a seat for a short time, please? Voitteko Oh, löytää jostain paikasta Sit itselle down, please. lyhyeksi ajaksi? Give me more chairs here. Antakaa tänne tuoleja, ne voi istua täällä. I need more chairs, please. Tuokaa tänne tuoleja, istukaa täällä. Thank you very much. Kiitos. Voimme lisää tuoleja. Two more chairs. 2 vielä. Thank you so much. Thank you so much. Kiitos todella paljon. Thank you. Kiitos. I know we are live now, Tiedän, että me olemme nyt live-lähetyksessä. reaching many nations. Ja saavutamme monia maita, kansakuntia. And before I begin this second and last session, Ennen kuin aloitan tämän toisen ja viimeisen jaksoni, I want to say haluan sanoa again, jälleen, that is a great privilege and blessing että on suuri etuoikeus ja siunaus for me to come to your blessed nation of Finland. minulle, että saan tulla teidän siunattuun maahanne Suomeen. Thank you very much Kiitos todella paljon, for allowing me to come to you. että sallitte minun tulla teidän tykönne. Because the words I speak here, Siellä ne sanat, mitä täällä puhun, these are eternal words. nämä ovat iankaikkisia sanoja. They bring eternity to the lives of men and women. Ne tuovat iankaikkisuuden miesten ja naisten elämiin. These words Nämä sanat change nations. muuttavat kansakuntia. These words, Nämä sanat, they bring healing ne tuovat parantumista to the fiber of man. ihmisen olemukseen. Already we saw tremendous visitation Me here. näimme jo täällä väkeviä Jumalan vierailuja. And before I start, Ja ennen kuin aloitan, I want to recognize Pastor Oares
Haluan tuoda julki pastori Ojaleksen, the president of TV7 Finland. TV7 johtajan Suomessa. Thank you very much for organizing this event. Kiitos siitä, että järjestit tämän tapahtuman. I bring you greetings from Kenya. Tuon sulle terveisiä Keniasta. Kenyans are saying Kenia on samanlainen. that we are waiting for you to come. Me odotamme sinua tulevan takaisin. You came Sinä tulit and you caught the fire. ja sinä sait tulen. And look, you brought the fire here Ja now. toit tulen tänne tänään. And they are saying, Ja sano sama juttu. come back Tule takaisin. and take more fire. Ota lisää tulta. And Finland will go up in the revival flame. Ja todellakin Suomi syttyy herätyksen liekkeihin. Hallelujah. Halleluja. I invite all of you that are here, Mä kutsun teidät joka ikisiä, jotka olette täällä. before I forget, Ennen kuin unohdan. Kenya is your home. Kenia on kotinne. Ever since the Lord brought revival to Kenya, Aina siitä lähtien, kun Herra toi herätyksen Keniaan. this historic revival, Tämän historiallisen herätyksen. Kenya does not belong to them anymore. Niin Kenia ei kuulu heille enää. Kenya now belongs to everybody. Kenia kuuluu nyt joka ikiselle. Because this revival is too big. Sillä tämä herätys on liian suuri. It is for the nations. Se on kansakuntia varten. It is for everybody in the house of the Lord. Se kuuluu joka ikiselle Herran huoneessa. So those of you who can make it to Kenya during the healing services, Joten teille, jotka pääsette Keniaan näiden parantumiskokousten aikana, before I forget, ennen kuin unohdan, you are welcome to Kenya, te olette tervetulleita Keniaan. that you may partake of this historic visitation. Että voitte ottaa osaa näihin historiallisiin vierailuihin. And for me, I will come back to Finland. Ja mitä minuun tulee, minä palaan Suomeen. Because today fire has been lit up here. Tänään tulta on Has been lit up here. on synnytetty täällä. So the fire will keep burning Joten tuli palaa edelleen. from Espoo, Espoosta Helsinkiin, to Turku, Turkuun, Järvenpää, Järvenpäähän, Tampereelle, Tampereelle, Jyväskylään, everywhere. kaikkialle. Finland on fire. Suomi tulessa. Hallelujah. Halleluja. I want to share a message here before we go to the healing service. Haluan jakaa sanoman nyt tässä ennen kuin menemme parantumiskokoukseen. I am reading from the book of Isaiah chapter 35, Luen Jesajasta 35. verses 8 and 9. Jesaja 35, 8 ja 9. Isaiah 35. Jesaja 35. And I know the people in Estonia, you are watching me. Ja tiedän, että te ihmiset siellä Virossa katselette minua. I am coming to Estonia, Minä tulen Viroon, says the Lord. sanoo Herra. So prepare. Joten tehkää valmisteluja. Your day will come too. Teidänkin päivänne tulee. The book of Isaiah, Jesajan kirja Isaiah 35, 35, verses 8 and 9. jakeet 8 ja 9. Okay. Isaiah 35, 8 and 9. Jesaja 35, 8 ja 9. And he says, Hän sanoo näin. I read one verse, you read one verse. Luen yhden jakeen ja Mikko seuraa perässä. And the highway will be there. It will be called the way of holiness. So much fire. Let me repeat this again. And the highway will be there. It will be called the way of holiness. It will be for those who walk in that way. They are clean, will not journey on it. Wicked fools will not go about on it. Ja siellä on oleva valtatie, ja sen nimi on Pyhä tie. Sitä ei kulje saastainen, se on heitä itseänsä varten. Joka sitä tietä kulkee, ei eksy, eivät hullutkaan. No lion will be there, nor any ferocious beast. They will not be found there, but only the redeemed of the Lord will walk there. Ei siellä ole leijonaa, ei nouse sinne raateleva peto, ei sellaista siellä tavaita. Lunastetut sitä kulkevat. Hallelujah. Halleluja. Only the redeemed of the Lord will be there. Vain Herran lunastavat kulkevat siellä. Thank you very much. That is good. Now listen to me. Kuunnelkaa minua. This highway, Tämä valtatie, the highway of holiness, pyhyyden valtatie,
aikaa the Lord has been visiting nations Herra on vieraillut kansakuntien keskuudessa and building this way. ja rakentaen tätä valtatietä. And he has put a spade Ja se on rakennettu tosi hyvin in my hands käsissäni. to prepare this way. Minä voin valmistaa tätä tietä hyvillä työvälineillä. And this way, Ja tämä tie, he says, hän sanoo, is the way of holiness. on pyhyyden valtatie. And he says, Ja sitten hän sanoo, any other people, mitkään mun kaltaiset ihmiset, wicked fools, väärät, will not be found there. eivät ole siellä. And he says, Sitten hän sanoo, not even ferocious beasts ei mitkään raatelevat pedot edes. will be found there. Niitä ei löydetä sieltä. And he says, Ja hän sanoo, that only the redeemed of Jehovah että siellä kulkee vain Jehovan unohtavat vaeltavat siellä. the highway of holiness. Pyhyyden valtatie. Today, Tänään Helsinki, Helsinki, Finland, Suomi, today, tänään this highway tämä valtatie is passing here. on täällä menossa ohitse. Hallelujah. Halleluja! And the Lord is saying, Ja Herra sanoo, come on now, tulkaa nyt, come on board, tulkaa kyytiin, Finland, Suomi, enter this highway. tulkaa tälle valtatielle, This highway tälle valtatielle. leads to the kingdom of God in heaven. Se johdattaa meidät Jumalan valtakuntaan taivaassa. Hallelujah. Halleluja! The gospel has changed. Evankeliumi on muuttunut. The gospel of liberal theology, Liberaali teologian evankeliumi. the gospel of prosperity, Menestyksen evankeliumi. the gospel of feel good in Finland, live well here. Tämmönen voikaa hyvin, ei mitään hätää Suomessa. Semmoinen evankeliumi. Time is over for that gospel. Sen kaltaisen evankeliumin aika on ohitse. I have come to proclaim forth the glorious kingdom of the Messiah. Olen tullut tänne julistamaan esiin kirkastettua Messiaan kansaa. And I've come to say Olen tullut sanomaan, that Finland, että Suomi, watch out. varokaa. Even Estonia that is watching me, Jopa Virossa, missä katselette minua. and the whole world, Ja koko maailmassa, from Finland here, Suomesta lähtien täältä. the Lord is saying, watch out. Herra sanoo, huomioi, The coming kingdom tuo tuleva Jumalan valtakunta is the kingdom of on holiness. pyhyyden valtakunta. So we must repent Joten meidän tulee tehdä parannus right now juuri nyt and turn away from sin. ja tulla pois synnin parista. Repentance, Parannuksen tekeminen, it means this. se tarkoittaa tätä. I was walking in this direction. Kävelin tähän suuntaan ennen. Then something struck me Sitten joku pysäytti minut and I became convicted. ja minä tulin tuomituksi hengessäni And I understood ja tajusin, that living with a woman when I am not married is sin. se, että elän naisen kanssa ilman avioliittoa, se on syntiä. Something hit me. Joku osui minuun, That lying is sin. että valehteleminen on syntiä. Something struck me. Joku osui minuun, That inviting false prophets and false apostles in Finland is sin. se, että kutsutaan vääriä profeettoja Suomeen, se on syntiä. I was going this way. Oli matkalla tähän suuntaan. Then it hit me. Sitten se osui minuun. Then I became convicted Sitten minä tulin hengessäni tuomituksi and stopped. ja pysähdyin. Repent Tein parannuksen and come
direction. Päinvastaiseen suuntaan. That is repentance. Tämä on parannuksen tekoa. Kääntymys. That is the gospel approach. Tässä on evankeliumin tapa. The Lord, Herra, He has spoken with me hän on puhunut kanssani about the coming of the Messiah. Messian tulemuksesta. And in that conversation, Ja siinä keskustelussa I am sharing one of them here. minä nyt jaan yhden täällä. It was about 5 a.m. in the morning. Noin 5 aamuyöllä. And I saw the tremendous visions of God. Näin valtavan Jumalan näyt. I saw the visions of events about to happen to the earth. Näin niistä tapahtumista näin, mitkä ovat tapahtumaisillaan maan päällä. How beautiful. Kuinka kaunista. Only the Church of Christ. Vain Kristuksen seurakunta. Only Christian salvation. Vain kristitty pelastus. Is the only true religion. On ainoa oikea uskonto. Only the religion of the cross. Vain ristin evankeliumin ja uskonto. Is the place On se paikka, where people get to know things before they happen. jossa ihmiset saavat tietoa asioista ennen kuin ne tapahtuvat. Before they hit the news. Ennen kuin ne luetaan uutisista. The global networks. Kaikki tämä maailmallisuus. I am announcing breaking news that is coming soon. Minä tässä tuon julki sellaisia huippu-uutisia, jotka pian tapahtuvat. In that vision, Siinä näyssä the Lord lifted me up above the earth. Herra nosti minut ylös maapiirin yläpuolelle. And I saw the earth. Ja näin maapallon. But I saw as if a terremoto, an earthquake has hit the earth. Näin tämmöisen hirvittävän maanjäristyksen iskevän maahan. Because I saw Näin the surface of the earth shaking. koko tämä maan pinta. And the dust particles and the rocks were jumping off. Sieltä kalliot hyppivät ylös. Before we got the healing service, listen to this. Ennen kuin mennään parantumiskokouksiin, kuuntele tätä. This is key. Tää on avain. And I saw the dust and the rocks jumping. Näin ne kaikki tomun ja kallioiden ja kivien hyppivät. In my mind, Mielessäni I thought an earthquake has hit the earth. minä ajattelin, että maanjäristys on iskenyt maan päälle. Only later I realized, no, Vasta myöhemmin ymmärsin, että ei. this is not an earthquake. Tämä ei ole maanjäristys. Because Sillä I saw the glory come from the Lord. näin kuinka Herralta tuli kirkkaus. And it is the glory that was shaking the earth. Ja se oli tuo kirkkaus, joka ravisteli maata. I have a special announcement Mulla on erikoinen tiedotus nyt tehtävänä. to the Church of Christ globally. Kristuksen ruumiille maapiirin laajuisesti. The announcement says Näin sanoo tämä ilmoitus. that the glory of Jehovah has power. Että Jehovan kirkkaudessa on voimaa. When you thought Jehovah has no power, Jos ajattelet, että Jehovalla ei ole voimaa. and here I come Ja hän on tullut to ascertain, to affirm, to confirm to you oikein varmistamaan sinulle, that the glory of Jehovah että Jehovan kirkkaudella has real power. siinä on todellista voimaa, Can shake the earth. joka voi ravistaa koko maan piiriä. I saw the glory shake the earth. Näin kuinka kirkkaus ravisteli maata. Then I saw people in their glorious bodies coming from the tombs. Sitten näin kuinka ihmiset kirkastetuissa ruumiissaan tulivat haudoista ulos. It was not an earthquake. Se ei ollut maanjäristys. And as they came out of their tombs, Ja kun ne tulivat haudoistaan ylös, the glory was mixed with the dust. siinä kirkkaus sekoittui tomuun. Like that, mixed. Ihan niin kuin tämmöinen sekoitus. But the more they went up Mitä enemmän ne nousivat towards the glory of the Lord, where the Lord was, kohti sinne Herran kirkkautta, missä Herra oli. the more they went into the pure glory of God. Mitä enemmän ne menivät sinne Jumalan puhtaaseen kirkkauteen. Pure glory of God. Puhtaan Jumalan kirkkauteen. And then after that, Ja sen jälkeen I saw a cloud näin kuinka pilvi tuli. cover them inside heaven. Peitti heidät taivaan sisään. Then the voice spoke. Sitten ääni puhui. The voice said, Ja ääni sanoi, and the majority of them että suuri enemmistö heistä have remained in the dust of the earth. jäivät sinne maan tomuun. I think Minä ajattelen, that is where the message is. että siinä on se sanoma. The message is there. Siinä on se sanoma.
the majority have remained in the dust of the earth. että siinä suurin osa jäi maan tomuun. I think that is where the message is. Mä luulen, että tässä on se sanoman ydin. Because I asked, Koska kysyin, why have the majority remained? miksi enemmistö jäi? And who are the majority who have remained? Ja keitä he ovat tuo enemmistö, jotka jäivät? And who are these that have gone? Ja keitä ovat tuo, jotka menivät ylös? Listen, precious people. Kuunnelkaa, kalliit ihmiset. I found out, Sain selville, as I've always said, niin kuin aina olen sanonut, olen sanonut, that every time että joka kerta, the Lord Jehovah kun speaks, Herra Jehova puhuu, you and I, sinä ja minä, we must find it in the Bible. meidän tulee löytää se Raamatusta. In fact, Ja tosiasiassa, if somebody says jos joku sanoo, that the Lord has not spoken, että Herra ei ole puhunut, oh sorry about that the Lord has spoken, että Herra on puhunut, oh my head is in the wall, you know. mun päässäni käydään sotaa. If somebody says Jos se joku sanoo, that the Lord has spoken, että Herra on puhunut, and you and I ja sinä ja minä don't find it in the Bible, emme löydä sitä Raamatusta, then we can say niin silloin voimme sanoa, that the Lord has not että spoken. Herra ei ole puhunut. The Bible, Raamattu, the Word, sana, the Word is the weighing scale. tuo sana on vaaka. That if somebody says something Joku sanoo jotain, that the Lord has spoken, että Herra on puhunut. you take it Sä otat sen and put it on the balance. ja pistät sen tasapaino vaakaan. If it weighs, Miten se painaa? then you say, yes, surely God has spoken. Ja silloin Jumala on puhunut. You must align it with Scripture. Se täytyy olla linjassa Raamatun kanssa. And that is also the place. Ja tämä on myös se paikka, The failure to use the Word as the mirror. missä voidaan käyttää sanaa peilinä. That is also the reason Tässä on myös se syy, why the church has become apostate. Apostasia. The church has fallen. sen takia seurakunta on kaatunut. The failure to use the Word. Että käytetään väärin sanaa. Because when you go to the Word, Sillä kun menet sanaan, the Word is the truth. niin sana on totuus. The Word also has the revelation. Sanassa on myös ilmestys. If God speaks in a vision like this, Jos Jumala puhuu tällaisen näyn kautta, only in the Word can you find the meaning, the message. vain sanasta voi löytää sen merkityksen tähän sanomaan. So I found out Joten sain selville, that Jehovah my God että Jehova Jumalani had shared this with two prophets. oli jakanut tämän asian kahden profeetan kanssa. He had shared with Isaiah the prophet. Hän oli jakanut sen Jesajan profeetan kanssa. Then he shared with Daniel the end time prophet. Sitten hän jakoi sen myös Danielin lopunajan profeetan kanssa. And so I'm going to read Daniel chapter 12 first. Sitten mä luen Danielin kirjasta luvusta 12 ensin. And then I'll read Isaiah. Sitten luen Jesajasta. Then I'll try to give you the message and try to summarize it as we slowly go to the healing service. Sitten yritän vielä jakaa ja rukoilla, kun me hiljalleen noustaan parantumiskokousta kohden. Hallelujah. Halleluja! It is good to be here On hyvä olla täällä and share the eternal message of God. ja jakaa tätä Jumalan iankaikkista sanomaa. These are the days to prepare for eternity. Nämä ovat niitä päiviä, jolloin tehdään iankaikkisuutta varten valmisteluja. Daniel chapter 12. Daniel 12. Hallelujah. How awesome. The Messiah is coming. Messias on tulossa. I don't know when I'll come back to Finland, En tiedä milloin minä tulen takaisin Suomeen. but at least now the message is here. Mutta ainakin nyt sanoma on täällä. Daniel chapter 12, Daniel luku 12. from verse 1 to verse 4. Jakeesta 1 jakeeseen 4. He says, at that time Michael the great prince who protects your people will arise. And he says, there will be a time of distress, such as has not happened from the beginning of nations until then. Then he says, but, meaning, however, he says, but at that time, at that time, your people, everyone whose name will be found written in the book, will be delivered. Siihen aikaan nousee Mikael,
se suuri enkeliruhtinas, joka seisoo sinun kansasi lasten suojana. Ja se on oleva ahdistuksen aika, joka kaltaista ei ole ollut siitä saakka, kun kansoja on ollut. Hamaa siihen aikaan asti. Mutta siihen aikaan pelastetaan sinun kansasi kaikki, jotka kirjaan kirjoitetut ovat. Verse 2. Jae 2. He says, multitude who sleep in the dust of the earth will awake. Ja monet maan totussa makaavista heräjävät. Multitudes who sleep in the dust of the earth will awake, some to everlasting life, some to shame and everlasting contempt. Ja monet maan totussa makaavista heräjävät, toiset iankaikkiseen elämään, toiset häpeään ja iankaikkiseen kauhistukseen. He says, Sitten hän sanoi, verse 3, jae 3. those who are wise will shine like the brightness of the heavens, and those who lead many to righteousness like the stars forever and ever. Ja taidolliset loistavat niin kuin taivaan vahvuus loistaa, ja ne, jotka monta vanhurskauteen saattavat, niin kuin tähdet aina ja iankaikkisesti. And then he tells Daniel, roll up the scroll and close it. Ja sitten hän sanoo Danielille, että sinetöit tämä kirje ja pistä se kiinni. Everybody focus on me for a little while. Keskittykää kaikki nyt minuun. Look at this now. Katsokaa tätä nyt. The Lord, Herra sanoo, he shows me this very conversation. hän näytti minulle tämän keskustelun. How those who are asleep in the dust of the earth will awake. Kuinka nuo, jotka makaavat unessa maan topun alla heräävät. And when they awake, Ja kun he heräävät, before them, ennen heitä, before that, ennen sitä, you see the Lord talking about three major things. huomaa, Herra puhuu tässä 3 pääasiasta. A severe historic distress. Hirvittävä ahdistus, historiallinen ahdistus. Number 2, Numero 2. he talks about a book, Hän puhuu kirjasta, a book. eräästä kirjasta. Number 3, Numero 3. he talks about the names of people in that book. Hän puhuu ihmisten nimistä tuossa kirjassa. And those people, Ja nuo ihmiset, he calls them your people, my people. hän kutsuu siinä näitä ihmisiä minun kansakseni. At that time, your people, everyone whose name will be found written in that book, Siellä jokaisen ihmisen nimi, joka löydetään tuosta kirjasta, will be delivered. vapautetaan. If I were you, I want to know if my name is still in that book. Joten minä ainakin haluaisin tietää, onko minun nimeni vielä kirjassa. But listen to this now. Kuuntele tarkkaan tätä nyt. After that, in verse 2 now, Sen jälkeen, jakeessa 2. in verse 2, Jakeessa 2. when Daniel now sees those who are asleep in the dust being raptured, resurrection and transformation of the bodies. Kun Daniel näkee heidät, jotka makaavat siellä tomussa, nousevan ylös ja kun heidän kehonsa muuttuu, kirkastuu. Then Daniel sees two events. Sitten Daniel näkee 2 tapahtumaa. He sees a resurrection Hän näkee ylösnousemuksen and then a subgroup. ja sitten ryhmän. He sees those resurrecting for judgment, Hän näkee tuon ryhmän, joka nousee ylös tuomiota varten. for the end of the age, the final judgment. Ihan siihen viimeiseen tuomioon asti. And those resurrected for rapture. Ja sitten hän näkee nuo, jotka nousevat ylös tempaamista varten. I want you to know Minä haluan tietää, that between those two resurrections, että noiden 2 ylösnousemuksen välillä there is a tremendous amount of time. on paljon aikaa. You have your 7 days after rapture, 7 years. Oh, why is my head so much fired up? Onko se 7 päivää, 7 vuotta? Minun pääni on aivan tulessa. My head, I need to cool it down a bit. Oh, so listen to this now. Kuunnelkaa tarkkaan nyt. You have your 7 years after the rapture of the church. 7 vuoden jälkeen, kirkon ylöstempaamisen jälkeen, In educated countries like Finland, koulutetuissa maissa niin kuin Suomi, in educated countries like Finland, koulutetuissa maissa niin kuin Suomi, in educated countries like Finland, koulutetuissa maissa niin kuin Suomi, you have a lot of theories in the church. teillä on paljon
theories and philosophies. Kaiken näköisiä väärää filosofiaa. Because you have PhDs in the church. PhD of theology, PhD of Paul, PhD of Apollo, PhD of the New Testament, PhD of the Old Testament, PhD in the church. Teillä on kaiken näköisiä oppiarvoja seurakunnan keskellä. Vanhan testamentin, Uuden testamentin, Apolloksen, kaiken näköistä. A lot of theology in the church. Monenlaista teologiaa seurakunnan keskuudessa. Some people ask, jotkut ihmiset kysyvät, which school do you believe in? mihin koulukuntaan sinä uskot? Do you believe in pre-tribulation, mid-tribulation or post-tribulation? Uskotko ylöstempaamista edeltävään vaivan aikaan, keskellä vaivan aikaan tapahtuvaan ylöstempaukseen vai vaivan ajan jälkeiseen ylöstempaukseen? I have come here to clear the air. Minä olen tullut tänne kirkastaakseni, selvittääkseni ilmaa. I have come here to point the church at one specific final direction. Tulin tänne osoittamaan seurakunnalle viimeisen, lopullisen suunnan. Number one. Numero 1. Listen to this. Kuunnelkaa tarkkaan. The Bible says Raamattu sanoo, that the person of the Antichrist will not be revealed. Hän sanoo, että antikristuksen persoonaa ei julkituoda Until ennen kuin he that holds him back, se, joka pidättelee, the one that blocks him tuo, joka estää häntä from being revealed, jotta häntä ilmi tuotaisiin, is taken out of the way. otetaan pois tieltä. And you and I, Sinä ja minä, you are not young. sinä et ole nuori. You know that the one that holds the Antichrist back is the Holy Spirit of God. Sinäkin tiedät, että se mikä pidättää antikristusta tulemasta on Jumalan pyhä henki. You know, Sinä tiedät, you know that the church is the holy habitation of the Holy Spirit. sinä ymmärrät, että seurakunta on tuo pyhän hengen asumus. The home, the house of the Holy Spirit. Pyhän hengen koti. The church. Seurakunta. Know ye not that your bodies were purchased? Ettäkö sinä tiedätkään, että se näin juuri on? Know ye not that the Holy Spirit dwells in you? Etkö tiedä, että pyhä henki asuu sinussa? Know ye not that you are not yourself anymore? Etkö tiedä, että et enää ole oman itsesi omistaja? So the church is the holy house, the holy dwelling, the holy habitation of the Holy Spirit. Sillä seurakunta on tuo pyhän hengen asumus. And you know Ymmärrät kai tämän? that when the church will be taken up Ja sitten into the wedding of the Lamb, the wedding feast, seurakunta temmataan ylös Karitsan häihin. when the church Kun seurakunta will be taken up into the kingdom of God, the eternal kingdom, viedään sinne iankaikkiseen Jumalan valtakuntaan. when the church will walk into eternity, Silloin kun seurakunta astuu sisälle iankaikkisuuteen, silloin the holy habitation of the Holy Spirit has been taken away. silloin pyhän hengen pyhä asumus on otettu pois. And the dispensation of the grace has just ended at that time. Silloin armon aika päättyi. And when the dispensation of grace, Ja silloin kun armon aika päättyy, when the holy dwelling of the Holy Spirit has gone, has been taken away, silloin kun pyhän hengen pyhä asumus viedään pois, then you know that the Holy Spirit has been taken away. silloin pyhä henki on otettu pois. Hey, hey. That is the time now Tätä aikaa eletään nyt. when he that holds him back, Elämme sitä aikaa, jolloin hän, joka vielä pidättelee, estää, that holds the Antichrist back from being revealed, joka estää antikristusta ilmaantumasta, will now have been removed. on nyt pian siirretään pois. And then he will be revealed. Ja sitten hänet paljastetaan. So in Finland, Joten nyt Suomessa you have so many theories in the church. teillä on niin paljon pelkoja seurakunnan keskellä. You have human philosophy in the church. Inhimillistä filosofiaa seurakunnan keskellä. The human paradigms. Tämmöinen kaiken näköinen inhimillinen ristiriitaisuus. The human schools of thought.
ihmistieden ajatusten koulutusta. But I have come to tell you one thing. Mutta minä olen tullut sanomaan teille yhden asian. That don't worry about those schools of thought. Älkää epäilyksen kouluista huolehtiko. Worry about one thing. Huolehtikaa vain yhdestä asiasta. That the Lord has spoken with me about the coming of the Messiah. Herra on puhunut minun kanssani Messiaan tulemisesta. And he has sent me to prepare you, to tell you that for without holiness nobody will see the Lord. Ja hän on lähettänyt minut tänne valmistamaan teitä sanomaan, että ilman pyhyyttä kukaan ei näe Herraa. Worry about that. Huolehtikaa siitä. If you repent today Jos tänään teet parannuksen and be ready ja olet valmis for the Messiah, Messiasta varten and you wait for the coming of the Messiah, ja odotat Messian tuloa and you die today or ja tomorrow, kuolisit tänään tai huomenna, before the Messiah comes, ennen kuin Messias tulee, you die when you are ready. niin sä kuolet silloin kun sä oot valmis. It is still okay. Kaikki on edelleen okei. Hey. It is alright. Kaikki on silti hyvin. If you get ready Jos sinä valmistaudut and then you die before the Messiah comes, ennen kuin Messias tulisi, it is still alright. kaikki on silti hyvin. If you get ready Jos sinä teet valmistelusi loppuun and the Messiah comes before you die, ja jos Messias tulee ennen kuin kuolet, it is still perfect. niin kaikki on täydellistä edelleen. So don't worry about the theories and the philosophies of man. Joten älä huolehdi näistä ihmisten teorioista ja filosofioista. Just worry about getting ready. Pidä vain huolta siitä, että olet valmis. Because the Bible says, Ja Raamattu sanoo, nobody knows the day or the hour. kukaan ei tiedä päivää eikä hetkeä. If you are ready, Jos olet valmis, when he comes, kun hän tulee, he will take you. niin hän vie sinut. But what he says here, Mutta se mitä hän sanoo tässä, when Daniel saw the same vision, kun Daniel näki tämän näin. Daniel näki two groups, kaksi ryhmää ihmisiä. two resurrections, Kaksi ylösnousemusta. one for heaven, Yksi taivasta varten the other one for judgment. ja yksi tuomiota varten. And I've told you that the two are separated by 1,007 years. Olen sanonut teille, että näitä kahta erottaa 1007 vuotta. They're separated. Ne on erossa 1700 vuotta. But when the rapture is near, Mutta kun ylösotto on lähellä, the Lord shows me only this one resurrecting for heaven. niin Herra sanoo minulle, että vain tämä ryhmä nousee taivasta varten. Look at this now. Katso tätä nyt. Those going to heaven, Ne, jotka menevät taivaaseen. Daniel sees two groups. Daniel näkee kaksi ryhmää. Daniel sees Daniel näkee those who are wise. nuo, jotka ovat viisaita. Wisdom. Viisaus. Wise. Viisaat. He sees them. Hän näkee heidät They shine like the brightness of the heavens. kuin taivaan kirkkaudet. Their bodies are glorious like the brightness of the heavens. Heidän kehonsa ovat kirkkaat kuin taivaan kirkkaudet. One subgroup. Yksi ryhmä. And Daniel Ja sitten Daniel sees another subgroup. näkee toisen ryhmän, Those who shine brighter than the heavens. jotka loistavat kirkkaammin kuin taivaan. They shine like the stars forever and ever. Hän näkee heidän loistavan kuin tähdet iankaikkisesti. Listen to this now. Kuuntele tarkkaan. Let's go back to the wise. Mennään takaisin näihin viisaisiin. Who are these? Keitä ovat nämä viisaat? Who are wise? Ketkä ovat viisaita? God calls them wise. Jumala kutsuu heitä viisaiksi. I know Jesus said in Matthew 25 Tiedän, että Jeesus sanoo Matteuksen luvussa 25, that the wise virgins, the wise church will enter. että nuo viisaat neitsyt, viisas seurakunta astuvat sisälle. Who are these that are wise? Keitä ovat nuo viisaat? The Bible in Job chapter 28 verse 28. Raamatussa Jobin kirjassa 28. He says, Hän sanoo, behold, huomaa, it is the fear of the Lord that is wisdom. Herran pelko on viisauden alku. Which means Mikä tarkoittaa, Daniel sees Daniel näkee, those who have been living in the fear of Jehovah. jotka ovat olleet ja eläneet Herran pelossa.
He sees them entering heaven. Hän näkee heidän astuvan sisälle taivaaseen. And when the Lord shows me that vision, Ja kun Herra näytti minulle tuon näyn, then he sends me to Helsinki. sitten hän lähti minut Helsinkiin. He said, run to Finland. Hän sanoi, juoksi Suomeen. When you reach there, Kun pääset sinne, stand at the altar of the Lord nouse sinne, pystytä Herran alttariin. and ask them some serious Ja questions. kysy heiltä määrättyjä vakavia kysymyksiä. And ask the Finnish church. Ja kysy Suomen seurakunnalta. Ask the church in Estonia. Kysy Viron seurakunnalta. Ask the church in Europe. Kysy Euroopan seurakunnalta. Stand in Finland and start asking the Dutch church, the Swedish church, the Finnish church, all the churches, the British church. Kysy Hollannin seurakunnalta, Tanskan seurakunnalta, Englannin seurakunnalta. Ask them some serious questions. Kysy heiltä vakavia kysymyksiä. Ask them, Kysy heiltä. Church of Christ in Europe, Kristuksen Jeesuksen seurakunta Euroopassa. ever since you received Jesus of Nazareth Siitä lähtien kun vastaanotitte Nasaretin Jeesuksen Kristuksen. as your Lord and Savior, Herrannasi ja pelastajanasi. have you really lived in the fear of God? Oletko todella elänyt Herran pelossa? Have you really lived in the fear of God? Oletko todella elänyt Herran pelossa? Because when I look at the church in this country, Kun mä katselen seurakuntaa tässä maassa, I see Christians näen kristittyjä and pastors, ja pastoreita, then I see sitten näen the lack of the fear of God. Lack. Herran pelon puutteen. I see it very much. Näen sitä todella paljon. Because there are certain things you do Koska on tiettyjä asioita, mitä teette. that if you really had feared God, Jos teillä todella olisi Herran pelkoa, you would not do. ette tekisi You näin. would not accept. Ette tekisi, etkä I hyväksy. say, no. I fear God so much I cannot do it. Sä sanoisit, että mä pelkään Herraa niin paljon, että tota en voi tehdä. To live with a girlfriend for years without marriage. Eläin tyttöystävän kanssa vuosikausia ilman avioliittoa. Abortions. Abortteja. Everything that happens in the church. Kaikkea, mitä tapahtuu seurakunnan The keskellä. false prophecies. Vääriä profetioita. You would not do it. Ette tekisi sitä. Even to invite the false apostles here. Ette kutsuisi vääriä apostoleja tänne. And then they start harvesting money from you from other countries. They come and take money. Ja sitten ne tulee vaan ja leikkaa rahaa täältä teiltä, niin kuin muistakin maista. If you fear God, you would not do that. Jos pelkäisitte Jumalaa, ette tekisi näin. If you fear the cross, you would not do that. Jos pelkäisitte ristiä, ette tekisi näin. So Daniel is saying Daniel sanoo tässä, that this time, että tällä kertaa, when the Lord would announce the coming of the Messiah, kun Herra julki toisi Messiaan tulemukseen, he's saying hän sanoo, that this becomes the dispensation tästä tulee todellinen erottava tekijä of the fear of God. Jumalan pelosta. Dispensation. Tämmöinen erotus. He says Hän sanoo, this becomes tästä tulee the dispensation tämmöinen jakolinja of wisdom in the church. seurakunnan keskellä olevasta viisaudesta. And that's why I am here. Ja senpä tähden minä olen täällä. To ask you some serious questions. Kysyäkseni teiltä muutamia vakavia kysymyksiä. In your salvation, Pelastuksessanne, have you walked with wisdom of God? oletko vaeltanut Herran viisaudessa? You look at the church in Europe, Katsot muita Euroopan seurakuntia, and you see that the most lacking thing is wisdom. kun näet, että se mitä puuttuu eniten on viisaus. The most important thing the church in Europe is lacking is revival. Kaikkein tärkein asia, mitä Euroopan seurakunnassa kaivataan, mikä puuttuu, on herätys. But today the Lord ignited revival right here. Mutta tänään Herra sytytti herätyksen juuri tässä. And when it's in Kenya started like that. Kenia alkoi näin. Kenya did not start like this. Kenia ei alkanut näin. For 4 years, only repentance. 4 vuoden ajan vain parannuksen tekoa. No healing. Ei parantumisia. But he has started here in a big way. Mutta täällä aloitettiin suurella tavalla. He has jumped started with the fire. Hän on hypännyt tänne tulensa kanssa. But the question is this. Mutta kysymys kuuluu, How do you keep that revival? miten ylläpidät
ylläpidä tuota herätystä. That's why I wanted to share this. Sen tähden halusin jakaa tämän. Only the fear of God. Vain Jumalan pelko. If you fool around with this revival, Jos sotket tämän herätyksen, it will be like the revivals you saw in America, in where they came and died. niin siitä tulee sellainen herätys, niin kuin Amerikoissa olen nähnyt. Herätys tulee, The sitten revival in menee. Oklahoma, Oklahoma herätys, they came se tuli and ja died. sitten se kuoli. Why? Miksi? Because they forgot the most important agent of revival. Koska he unohtivat kaikkein tärkeimmän ainesosan herätyksessä. Only holiness can sustain revival. Vain pyhitys voi ylläpitää herätystä. The fear of God. Jumalan pelko. And when you follow here, Ja kun täällä seuraa, this message has come at a very precious time. This is the right time for this message, right? tämä herätys on tullut hyvin kallisarvoiseen aikaan. Eikö oikea hetki tälle Because juuri? actually this is the time when Europe needs the fear of God. Tämähän on juuri se aika, jolloin Eurooppa tarvitsee Jumalan pelkoa. This is really powerful because God has just timed it and put it together. Jumalan When you need it, you have it now. Kun Jumala sanoo, kun tarvitset jotain, sä saat sen samanaikaisesti. He's saying Hän sanoo, that you are the generation of righteousness. että te olette vanhurskauden sukupolvi. You are the church of wisdom. Te olette viisauden seurakunta. Because he's saying Hän sanoo, one group is wise. yksi ryhmä on viisaita. They enter, Ne pääsee sisälle. meaning they have the fear of the Lord. Heillä on Herran pelko. But he sees another subgroup. Sitten hän näkee toisen ryhmän. And that subgroup is of people that lead many to righteousness. Tämä on se ryhmä, joka johdattaa useita vanhurskauteen. Let me tell you, Sanonpa vaan. somebody can tell you Joku voi sanoa sinulle, that in Finland the stock market is very powerful. että Suomessa osakemarkkinat ovat hyvin voimallisia. Let us go and invest profitably, Mennään ja sijoitetaan tuottavasti. and you will see dividends, profit. Niin sit sä näet, kuinka tulee tuottoa. But I'm here to tell you Mutta minä olen täällä sanomassa sinulle, that the true profitability että todellinen ryhmän tuottavuus in the life of man ihmisen elämässä is in one treasure on yhdessä aarteessa, where we need to invest. johon meidän tulee And sijoittaa. that treasure Ja tuo aarre, has eternal profitability. sillä on iankaikkista tuottavuutta. It is called righteousness. Sen nimi on vanhurskaus. Righteousness Vanhurskaus. can lead you as a nation Se voi johdattaa sinua kansakuntana to enter heaven. pääsäksesi sisälle taivaaseen. Something you cannot purchase with money. Jotain, mitä ei voi hankkia rahalla. After, let's say, how many, what's the life expectancy in this country? 75. 75. Let me double, let me add them, let me make 150. Sanotaan vaikka näin, että Suomessa olisi eliniän odotusaika jopa 150 vuotta. But let me just double it for them. Me tuplataan tai 75 vuotta 150. Let us say Sanokaa näin, that your life expectancy is 300 years. että sinun eliniän odotuksesi olisikin 300 vuotta. Listen to this now. Kuuntele näin. After 300 years, 300 vuoden kuluttua unto man, ihmiselle the day has been appointed to die. on tullut se päivä, joka on säädetty hänen kuolemistaan varten. Unto man, Ihmiselle the day has been appointed on määrätty päivä, when he must appear jolloin hän ilmaantuu and stand ja seisoo before the tribunal of God Jumalan valtaistuimen edessä. to account Tehdäkseen tiliä for everything he did while he was in this body. kaikesta siitä, mitä hän teki kehossa ollessaan. Listen to this. Kuuntele tätä. And yet, Ja kuitenkin that is only 300 years which you may not live. siihen meni vain se 300 vuotta, mitä ei ehkä kuitenkaan elää. But after 100,000 years are over in heaven. Mutta sitten kun 100 000 vuotta on kulunut taivaassa, No. 100,000 million years.
100 000 miljoonaa vuotta. After 100,000 million years are over in heaven, Kun nämä vuodet ovat kuluneet taivaassa, eternity has not yet begun. Iankaikkisuus ei ole vielä edes alkanut, So it is profitable joten se on tuottavaa. to invest in righteousness. Sijoittaa vanhurskauteen. Eternity of joy and peace with God. Iankaikkisuus ilossa ja rauhassa Jumalan kanssa. So the Lord is calling upon the church in Europe. Joten Herra huutaa seurakuntien puoleen Euroopassa. And right now the Lord is loving the Finnish Ja nation. nyt juuri Herra rakastaa Suomen kansaa. By the way, Muuten this is the first country where the Lord has ignited revival. Ever since He sent me. tämä on itse asiassa ensimmäinen maa, missä Herra sytytti herätyksen, millä hän on minua lähettänyt. And I always knew, Ja aina olen tiennyt, that there is something special about Finland, but I did not understand what it was. aina olen tajunnut, että Suomen kohdalla on jotain erityistä, mutta en ymmärtänyt oikein mistä on kysymys. Because I went to Sweden Kävin Ruotsissa and I thought the Lord was going to light up revival from Sweden and send it across. I thought like that. Ajattelin ensin näin, että Herra sytyttää herätyksen Ruotsissa ja lähettää sen sieltä ympäri maailmaa. But now Mutta nyt I am seeing olen näkemässä, that the Lord has a special place for Finland. että Herralla on aivan erityinen paikka Suomelle. That the Lord Että Herra may use Finland käyttää Suomea. already now. Nyt jo. What we are doing is a fulfillment of prophetic now. Se mitä me teemme täällä on jo profetian täyttymystä. Nyt, That from Helsinki here, että Helsingistä täältä through TV, TV I can announce kautta voin tuoda julki the coming of the Messiah to many nations all over the world, even Israel. Messiaan tulemusta takaisin kaikkialla maailman maihin, jopa Israeliin. Even Israel. Jopa Israeliin. Only God can choose you and use you in that way. Vain Jumala voi valita sinut ja käyttää sinua tuolla tavalla. Some say Jotkut sanovat, that He is going to bring revival, the revival of the end time. että hän tuo herätyksen, tuon lopun ajan herätyksen. The revival of repentance. Tämä parannuksen tekemisen herätyksen. The revival of holiness. Pyhyyden herätyksen. The revival of righteousness in the hearts of the believers. Uskovien sydämen vanhurskauden herätyksen. The revival of the return to the fear of God. Jälleen Herran pelkoon palamisen herätyksen. The revival of the return to the original old gospel of the cross. Vanhan ristin elämäevankeliumin tuotte palamisen herätyksen. Original. Alkuperäisen. Original. Alkuperäisen. The revival Herätys. of the return Tai paluu. to the original gospel Alkuperäiseen evankeliumiin. of the blood of Jesus. Jeesuksen verestä. That we may start singing. Jotta me voimme alkaa laulaa. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. He washes white as snow. There is power in the blood Of Jesus. Power in the blood of Jesus. Power in the blood of Jesus. He washes white as snow. That is the revival. Tämä on se herätys. Hallelujah! Halleluja! Halleluja! He says Hän sanoo, that Europe, että Eurooppa beginning from Finland, Suomesta alkaen, is announcing to Europe hän julistaa Euroopalle, and is announcing direct to Israel. kuuluttaa suoraan myös Israeliin. He's telling Hän Israel, sanoo Israelille, he's telling hän Israel sanoo Israelille, that there is the blood of Jesus, että Jeesuksen veri, the blood of the Messiah. Messiaan veri. And he's telling the nation of Israel, Hän sanoo Israelin kansakunnalle, when the Lord brought me
Karmelvuorella. When I was doing my doctorate on Mount Carmel. Kun tein siellä tohtoriväitöskirjaani Karmelvuorella. How we did not know Emme tienneetkään. that everything was about the blood of Jesus. Kaikki oli vain Jeesuksen verestä. And he's telling Israel, Minä kerron Israelille. if you could just have your eyes open Jos te vaan saisitte silmänne auki and see him, ja näkisitte hänet, your problems will be over. niin teidän ongelmanne olisi ohi. Ohi. The blood of Jesus. Jeesuksen veri. Listen to me, Europe. Kuuntele minua, Eurooppa. Sit down for a moment. Sit down for a moment. Istukaa vielä hetkeksi. We don't have time. We have only 40 minutes to go for the healing service, so I can finish it. We have 47. Listen to me now. Kuulekaa vielä minua. The Lord is saying Herra sanoo, that this revival that is coming, tämä herätys, joka on tulossa, it is not the revival of taking and eating, and tomorrow you're hungry. ei ole kysymys siitä, että teknisesti syödään ja huomenna on taas nälkä. This is the revival of eternity. Nyt on herätyksestä kysymys iankaikkisuuden herätyksestä. Look at Kenya. Katsokaa Keniaa. I told them, Mä kerroin heille, and I continue preaching holiness, holiness, holiness every day for 11 years. että minä olen jatkanut saarnaamistani 11 vuotta. Pyhyys, pyhyys, pyhyys. And the revival grew bigger, bigger, bigger. Ja herätys kasvoi, kasvoi, kasvoi. These are the days when the Lord is visiting the nations. Nämä ovat niitä päiviä, jolloin Herra vierailee kansakuntien keskuudessa. And when you have such an opportunity like today, Ja kun teille tulee toinen mahdollisuus, for the Lord to send me here and ignite pure revival, ja Herra lähetti ignite the fire, ja sytytin puhtaan herätyksen tulee. you never ever lose it. Te ette koskaan menetä sitä menetä, ette ikinä. You pass it to your children, Te annatte sen lapsillenne you pass it to your church, ja annatte sen you seurakuntiinne, pass it to your friends, annatte sen ystävillenne. you do a Bible study in your home, Kotona rupeatte tutkimaan Raamattua, you bake a cake teette kakkuja and some tea and coffee, ja sitten vähän teetä ja kahvia. and bring your friends Ja tuotte ystävienne sinne and read these holy verses to them ja luette näitä pyhiä jakeita heille. and tell them Ja sanotte heille, that the Messiah is coming. että Messias on tulossa. Even us as a group, Niin kuin meille ryhmänä. we need to prepare. Meidän tulee tehdä valmisteluja. You never ever lose it. Et koskaan silloin sitä menetä. If you lose it, Jos menetät sen, the Lord will say, niin Herra sanoo, oh Jerusalem, oh Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem. how you did not know your hour of visitation. Kuinka et huomannut vierailisi hetkeä. How I wish you knew your hour of visitation. Oi kuinka toivoisin, että olisit sen huomannut. Oh Jerusalem, Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem. How I wish you knew. I wanted to gather you like a hen gather the chicks. Haluaisin palvella sinua niin kuin kanaevo, joka ottaa sinut siipiensä suojaan. No, never mind. Ei sitä väliä. I will go now. Mä menen nyt. But now you'll never see me again. Mutta nyt ette enää minua näe. Until you say, Kunnes sanotte, blessed is he who comes in the name of the Lord. siunattu on hän, joka tulee Herran nimessä. So I don't want you Joten en halua, että sinä to read that verse luet sitä jaetta for yourselves. itsellesi. I want you to keep the games that we have made in these past 3 days here. Mä haluan, että pidätte nämä, mitä olemme näinä 3 päivänä aikaan saaneet täällä. And the Lord rebuked the pastors. Ja Herra nuhteli pastoreita. He rebuked the apostasy and the decay in salvation here. Hän nuhteli niitä pastoreita pelastuksessa täällä. And the Lord pointed all of you to the kingdom of God. Ja Herra osoitti teille kaikille Jumalan valtakuntaa. And he said anything and everything you do must be connected to the kingdom at this hour. Ja hän sanoi, kaikki ja joka ikinen asia, mitä teette, se täytyy olla yhdistettynä Jumalan valtakuntaa tällä hetkellä. Precious people, Kalliit ihmiset, I want to summarize it from here haluan täältä nyt ikään kuin mennä yhteenvetoa. and pray for more people that the Lord may heal more people here before he takes me away to Brazil. Ihmisten puolesta, että hän parantaa vielä useampia ihmisiä ennen kuin hän vie minut täältä Brasiliaan. What a mighty revival has begun in this country. Mikä väkevä herätys on alkanut tässä maassa. You know, I see a little bit beyond here, so I'm seeing a beautiful revival. Näin tästä nyt pikkusen eteenpäin, näin kauniin herätyksen.
I see your sons and daughters returning to Jesus. Näen kuinka poikani ja tyttärille palaavat Jeesuksen luo. I see Jesus remembering your sick children Näen kuinka Jeesus muistaa teidän sairaat lapsenne. and putting back a smile on your Ja face. pistää jälleen hymyn kasvoille päälle. I see the Lord revealing the mysteries of heaven to you. Näen kuinka Jumala paljastaa taivaan salaisuudet sinulle. Because if you read the Bible, Sillä jos luet Raamattua, I don't have time for that now. mulla ei ole siihen nyt aikaa. But if you read the book of Luke chapter 2 Mutta jos luet Luukkaan evankeliumia lukua 2 at home, kotona, from verses 22 all the way down, jakeesta 22 loppuun asti, you meet somebody there called Simeon. löydät sieltä jonkun nimeltä Simeon. And Simeon was revealed to Simeonille myös ilmaistiin the mysteries of the coming kingdom. tuon tulevan Jumalan valtakunnan salaisuuksia. The mysteries of the coming king. Tuon salaisuuksia, tuon tulevan kuninkaan salaisuuksia. Listen to me, everybody. Kuunnelkaa minua nyt kaikki. Simeon lived on the earth Simeon eli maan päällä. at the time when the Messiah had not yet come. Sinä aikana, jolloin Messias ei ollut vielä tullut. You can imagine the gross darkness that was here. Voit ymmärtää, kuinka pimeää oli silloin. Without the Messiah, how would the world look like? Ilman Messiasta, miltä maailma näyttäisikään? There was not even worship, no worship. Ei ollut valvontaa, ei ylistystä. The Messiah was not here. Messias ei ollut täällä. And then, Ja sitten, the Bible says, Raamattu sanoo, Simeon was a righteous man. Simeon oli vanhurskas mies. And Simeon Ja Simeon was dedicated unto righteousness. oli todella antautunut vanhurskauteen. He waited for the coming of the Messiah faithfully every day in the temple. Hän odotti Messiaan tulemusta uskollisesti joka päivä temppelissä. Every day for a long time. Joka päivä pitkän aikaa. Listen to me. Kuuntele nyt. Simeon Simeon waited for the Messiah faithfully without breaking the covenant. odotti Messiasta uskollisesti rikkomatta liittoa. And the Holy Spirit even came upon Simeon before Pentecost. Ja Pyhä Henki tuli jopa Simeonin ylle ennen helluntaipäivää. And the Lord had revealed to Simeon that the one that was coming would be the consolation of Israel. Ja Herra oli paljastanut Simeonille, että tuo, joka tulee, on Israelin lohduttaja. He will be the salvation of God prepared unto the nation. Hän tulee olemaan Jumalan valmistama pelastus kansakunnille. The glory for your people Israel. Se kirkkaus teille Israelin kansalle. But Simeon Mutta Simeon waited faithfully like that odotti uskollisesti niin kuin tuossa sanoin. for the Messiah to come very meek like this. Messiasta tulemaan hyvin heikkona. In the Bethlehem manger, Betlehemin siellä majatalossa, siellä heiniä härkien luona. to be abused by man. Että ihminen käytti sitä häntä väärin. Simeon waited faithfully Simeon odotti uskollisesti for the Messiah that was coming to be abused by men on the cross. Messiasta, joka oli tuleva, jota ihminen käytti väärin, hyväksikäytti riskillä. How much more faithfully Kuinka enemmän, paljon uskollisesti should the church in Finland wait for the coming of the Messiah like a king, pitää seurakunnan Suomessa odottaa Messiasta kuninkaana, like a victorious king? voittoisena kuninkaana. How much more faithfully? Kuinka paljon enemmän uskollisesti. Because he says in the Bible, Raamatussa 1 Thessalonians chapter 4, ensimmäinen Tessalonikalaiskirja luku 4, 16 to 17, 16-17. Hän sanoo, and the Lord himself will come down on that day Herra itse tulee alas tuona päivänä. with a loud command, Tulee suuri huuto. with the loud shout of the archangel, Ja sieltä tulee suuri huuto. with the command of God, Jumalan käskyhuuto. with the trumpet of God, Jumalan pasunan soidessa. meaning he's coming like a victorious king, Joka tarkoittaa sitä, että hän tulee voittoisena kuninkaana. coming with power and pomp and color. Voimassa ja väreissä. How much more should we wait for him faithfully? Kuinka paljon enemmän meidän tuleekaan odottaa häntä uskollisesti. Simeon waited faithfully for him to come and be killed. Simeon odotti hänen tuloansa, että hänet tapettaisiin. And yet for us, Ja kuitenkin, mikä tulee meihin, we have the Holy Spirit meillä on Pyhä Henkikin, who can help us wait better. joka voi auttaa meitä odottamaan paremmin.
And he's coming Ja hän on tulossa as a victorious king. voittoisena kuninkaana. How much more faithfully should we wait? Kuinka paljon enemmän uskollisesti Ja tässä- voidaan odottaa. And that's why I'm declaring through this TV Ja sen tähden julistan tämän TVn kautta nyt to the nation of Israel and the nations of the earth Israelin kansalle ja kaikille maan kansoille, that the hour for righteousness has come. että vanhurskauden aika on tullut. This is the hour Tämä on nyt se hetki, in which everything you do, you must ask yourself, jolloin jokainen asia, mitä teet, sinun tulee kysyä itseltäsi, how does this help my eternity? kuinka tämä auttaa minun iankaikkisuuttani? How does this new job help my eternity? Kuinka tämä uusi työtehtävä auttaa minua iankaikkisuudessa? How does picking this phone call help my eternity? Kuinka se, että vastaan tähän puhelinsoittoon auttaa minun iankaikkisuuttani? How does going for vacation in the beaches of Australia help my eternity? Kuinka se loma-aika siellä Australian rannoilla auttaa minun iankaikkisuuttani? How does it help my eternity? Miten se auttaa minun iankaikkisuuttani? Listen to me, precious people. Kuunnelkaa minua nyt, kalliit ihmiset. I am announcing the coming of the Messiah. Minä tässä tuon julki Herran tulemusta. John the Baptist has already spoken with me regarding the coming of the Messiah. Johannes Kastaja on jo puhunut minun kanssani tästä Jeesuksen Messian tulosta. Prepare the way. Valmista tie. Bring down the mountains in your hearts. Pudottakaa vuoret alas sydämissänne. Let us feel the valleys and the depressions of your heart. Häittäkäämme ne masennuksen laaksomme sydämissämme. That when the Messiah comes, Että kun Messias tulee, he will find that there is a way here hän löytää, että täällä on tie. and he will pass here. Ja sitten hän pääsee sitä kulkemaan. Remember, if he does not find a way here, Muistakaa, jos ei hän löydä täällä sitä tietä. he will say, look, they have not prepared for me a way there. Hän sanoo, aha, he eivät ole tänne minulle valmistaneet tietä. And he will go where they are prepared for him a way. Ja hän menee sinne, missä tie on hänelle valmistettu. Remember, he is the King of all kings Muistakaa, että hän on kaikkien kuningasten kuningas. and the Lord Ja Herra. of all lords. Kaikkien herrojen Herra. I want to summarize it there and pray for the sick as I prepare to leave your country. Haluan vielä vetää yhteenvedon tästä ja rukoilen sitten sairasten puolesta ennen kuin lähden maastanne. The word of God is sweet like honey. Jumalan sana on suoista kuin hunaja. The holiness word, the holy word. Nämä pyhät sanat, pyhyyssanat. I did not know that 2 hours have run so quickly like this. 2 tuntia meni näin nopeasti, en tajuakaan. But very soon one day, Mutta hyvin pian eräänä päivänä. you will remember this old man that used to come from Africa. Te muistatte tämän vanhan miehen, joka aikoinaan tuli Afrikasta. And you said that old man used to come to Finland. Se vanha mies tuli aikoinaan Suomeen. And he used to say, don't give me any offering. Ja muistetaan, että hän sanoi, että älkää antako minulle mitään uhrilahjaa. And he used to say, because of what money has done in the church, Ja hän sanoi, että sen tähden mitä rahaa on aikaan saanut seurakunnan keskellä. don't give me any offering. Älkää antako minulle uhrilahjaa. Just prepare your hearts for the coming Messiah. Vaan valmistakaa sydämenne Messian tulolle. One day you will remember this old man from Africa. Yhtenä päivänä muistatte tämän vanhan miehen Afrikasta. And that is the day you will know that this man used to come to love Finland. Ja silloin muistatte, että tämä mies aikoinaan tuli ja rakastaakseen Suomea. He was telling us about eternity. Hän kertoi meille iankaikkisuudesta. Because we have short airtime, I see some new people who have come. If somebody wants to receive the Lord now, just stand up on your feet and lift up your hands. We pray before I pray for the sick. Koska meillä on vain lyhyt aika enää lähetystä jäljellä, tänne on ollut uusia ihmisiä. Everyone stand up on your feet for a moment. Nostaa kaikki seisomaan hetkeksi, jos täällä on uusia ihmisiä, jotka haluavat antaa elämänne Jeesukselle, niin tulkaa tänne, niin me rukoillaan ensin teidän puolesta.